Siis henkisen työn niin kuin kuormittavuus on suurempi, mitä ihmiset yleensä ajattelee. Että se, että sä teet koko päivän erilaisia suunnitelmia ja pyörittelet abstrakteja ideoita mielessä, niin se ei välttämättä tulkkiudu ihmiselle, että se on niin kuin kuormittavaa. Toinen asia sitten, mikä on niin kuin paljon puhuttu nyt, toi informaation määrä, mikä on niin kuin, mitä pitäisi hallita, niin jollakin tapaa ehkä aivot ei ole kummiskaan niin kuin sopeutuneet ihan tämänkaltaiseen niin kuin elämään. Et yleensä aivot jaksaa tehdä työtä niin kuin muutaman tunnin, sen jälkeen tarvittaisiin jo jotakin lepoa. Että millä tavalla siihen päivään voisi vaikuttaa niin, että siellä oikeasti ne aivot lepäisi sitten pitkin päivää.